Vai ihan venäjä! On se kiva, että tänne tuli muikki tyyppäin! Mä oon yksi vittu 500 vuotta! Kyllä! Hei! Ei vaikka pidät noit mun hanskoja, mutta mun pitää myöntää, ne ei oo hanskoja, ne on mun kullin lämmittimiä. No mutta toivottavasti se ei sua haittaa. Jätski! Jalan on väärin häiritä. Se on kyllä kusta. Minä sen myönnän heti. Mitäs karvaturri siellä? Haluatko se ottaa näin? Mä pitelin sitä näillä käsin. Ah joo! Mäkin muistan. Mäkin pitelin mun ekaa koiranpentua. Pitelin sitä ihan vitun kovaa. Ja sitten vaan niinku silleen joutun perseeseen. Mä en muista. Mä en muista mitenkään mitään. Mutta hei, te kaksi, te voitte lämmittää toisia tai jotain. Eikö se olisi hauskaa? Mä vihaan tuota hommaa! Oho, niin, okei, okay, joo, silleen, mut mä näin vähän jotain. Vittu mitään, kun toi tyyppi se edes puhuu mulle! Se on välittäin sit vitun siskon tyttönä! Paska homo virjoittaja! Vittu ei musta! Ai susta? Mut hei, ihan muuten vaan! Tää on hieno paikka! Täällä on lunta ja jäätä ja ihan makea kylä, sillä on pikkulapsi ouja, mutta pedofiileja täällä ei kaivata, joten... Sanoinko se pikkulapsi? No kyllä, mutta jätetäänpäs nyt tuo aihe siksen ja siirrytäänpä seuraavaan aiheeseen, joten mitä mä olin seuraavassa... Ei, kun nyt sä kerrot missä ne on! Kerro! Vittu mä oon aika iso suhun verrattuna näetkö? Sä oot sen ihan pieni! Kerro näin pikkulapsi! Joo, tuo 50 kilometriä! 50 kilometriä? Miten mä sinne pääsen? Okei, jos mä voin nyt sanoa, mä en lähde mitään MacGyver-juttuisiin vetämään, koska noi on minun tavaroita, niin älä koske. Haista pikku. Minä? Se olin minä? Vittu paska! Vittu tajuksa! Me oltiin niin lähellä, että me saatais se haiskore! Mitä sä teit? Sä jätit jonkun vitun pikku äpärän takia! Ei se ollut pikku äpärä. Ai sulla oli tunteet. Vittu. Siis sulla edes oo perhettä. Älä kuvittele, että sä saisit mitään perheen rakkautta. Ja nyt mä... Ei, mä en äly vittu mitään. Mä äly... Ei kannattaisi jättää sanoja tai lauseita kesken, mutta minäpä... Lähden vääntämään uudet jätskit, joten näkemiin, hei, moi!